aurinkoisen ja lämpimän perjantain testipenkissä Helsingin makkaratehtaan döner pita kebab. Kyllä. Semmoinen. Nyt en ihan varma ole, että olisinko minä tämän ehkä jo joskus maistellutkin. No, ei kai se nyt niin mahdottoman vaarallista ole, vaikka näin olisi päässyt käymäänkin. Tässä nyt kumminkin tämmöinen pieni huikopalan tynkä ja testi samalla. Helsingin makkaratehtaan döner pita kebab. Ja tommonen kastike tuli mukana. Sen laittelinkin jo tuohon päälle. Ensiksi tietenkin mikroaalto uunissa vähän lämmittelin. Pahoitteluni, mulla pientä kesäflunssan tynkää. Ja tiedänkin jo varmaan, luulen ainakin tietäväni, mistä tämä on tullut. Noita kun oikein hellepäiviä ollut, niin sen klassisen virheen tehnyt ilmastointi ja suoraan sitten tohottamaan naamaan. Kyllähän siinä hiki lähtee. Ei ole kuuma, mutta sitten saa kyllä nuhan kaupan päälle. No, ei kun maistelemaan. Pikkusen ajattelin tuosta Bring the Pain -soossia laittaa. Myöskin. Käykääväs muuten Lidlistä ostamassa. Tää ei ole kallis, olisiko se 2 euroa suurin piirtein. Ja on muuten oikeesti, tässä on potkua. Tää ei paljoa tarvitse laittaa. Niin, siitä sitten cream soda ruokakautta testijuomaksi. Aukaistaanpas tämä valmiiksi. Noin. Kansi kiinni ja ei kun maistelemaan. Joo, heti alkaa super super hot Bring the Pain potkimaan. Lihaa tässä on ihan kohtalaisesti, ei mitenkään nyt älyttömästi, mutta kumminkin. Tämä se on nimittäin. Siis tää on aivan törkeän hyvää. Varsinkin näin melkoisen vilpoisena. Ihan meikäläisen yksi favorite juoma. Kyllä täällä tää lihaa kumminkin on. Kun miettii, että hintaa taisi olla 1,95 € se oli. Siinä se kahden Jörgensin tietämillä oli hinta tällä Helsingin makkaratehtaan döner pita kebulla. Kuumaa.
kyllä tässä siihen 2 euroon suurin piirtein, niin syömistä on ihan okosti. Ei tämä nyt tietenkään muuten mikään semmoinen mahdottoman spesiaali ole, mutta hintaa 2 euroa. Ihan jees. Sanotaan arvosanaksi pistetään 3,5/5. Anteeksi. Joo. 3,5/5. Ihan mukava pienoinen. Olkoon nyt sitten vaikka snack. Jees. Minä syövyttelen tämän tästä pois poikkeen ja tällä viisiin. Toivottelen kaikille erittäin hyvää viikonloppua. Ja toivottavasti kelit pysyisi nyt tämmöisenä suht koht kauniina, lämpimänä, aurinkoisena, kesäisenä. Joo, tämmönen tähän perjantai-päivään. Anteeksi vielä kerran. Näihin kuviin ja tunnelmiin mukavaa perjantain jatkoa ja viikon loppua ihan kaikille. Ja käykää Twitchissä Gale Slots, YouTubessa Gale Slots. Molemmat linkit löytyvät videon kuvauksesta. Pistäkäähän. Oho. Pistäkäähän seurantaan, tilaukseen molemmat channelit. Ja myöskin tämä minun pääkanavani. Tietääkö kukaan, mikä tämän nimi on? Onko se Gualervo Eichiaro? No niin. Nyt. Morjentes.